Mun pitäisi varmaan lyödä tuonne. Niin, no. Että se on siis Kyllä mä heti mietin, että haluatko niinku tulla tänne, mutta sitten vaatetaan VKR, että se on vaan huono paikka. Se on vähän suomalainen. Mä en oikeesti löytänyt siitä ratkaisua. Se pitää olla. Tässä pitää B-vitosen. Joo, ja sit mä... No okei, mä en tiedä, lyömään. Nyt mä en ole ihan vaan. Mut nyt tää on... Mulla ollaan sinne, mutta sä pitää sanoa, tulee sehän kysyä. Mä en voi lyödä tonne, kun toi tippu. Nyt ei sitten ole ollut. Jos... Jos se on ratsu B5, niin kuin ne kuuluu.
Joo, tää nyt on. Tuo mä huomasin, koska tässähän mulla on se, että mä uhkaan tota noin. Mm-hmm. Mutta tässä oli ihan sama juttu, mä uhkaan toi, mä saan vielä sen tempo, oli ihan yhtä lailla kuin tosta. Mä mietin jopa, että mä annan sen, siis mä mietin tätä siirtoa, ja sit lyönti. Ajaa, se lähettää lyönti. Ja sitten, joo, tätä mä mietin aika paljon. Kiinni. Nyt sun pitää laittaa daamia hakemaan, mutta sitten D5. Mä nyt ratsukin vasta sen tosin, se varmaan löi sen pois jossain vaiheessa, mutta sitten saan täältä nämä kaikki kalorit, niin kai sieltä tasapäin saatetaan saada. Säkä? Joo, tässä on oikein tulee. Aika hankala, koska ehkä mun pitää vaihtaa tossa. Joo, joo. Koska muuten sä saat sitten tosi vahvan tuetun. Veikkaisin nyt tästä. Veikkaisin blokata vaan. Se hintaa tuolla. Täytyy tosi. Hyvän tää toi. Niin. Joo, mut. Joo, mutta on hyvä. Nyt. Niin, en mä tiedä pystytkö voittamaan tätä kuitenkaan. No yksi sotilas laadusta, jos sä vaan löit sen paljon. Ja no se 7 vai? Miten tämä sitten voittaa? Ai niin, mutta on suorittu. Ja silloin tätä voi ottaa. Kyllä voit. Voit. Mutta tämä on mun mielestä tosi surkea asema. Mutta sinulla tulee heti tämä. Mutta ei se vielä häviä. Niin, mutta katso sitten, tämä tulee paljastuksella toi. Noin. Ja. Miksi tämä on takaviin? Sulla on tossa ihan heikkolainen sotilas. Mm. Mä en ole ihan varma tästä. Eikö ei sitten mene? Tässä on pakko pelata tämmöistä, koska mä en päätä olla suotinta. No tois. Vai pitäisikö se suojata tuolta noin, ettei se ole kiinnitetty toi sotilassa? Koska silloin se mahdollistaa täällä. Niin joo, nyt kirjaan tullut tuolla tuohon. Kohta kai. Siis nyt se on musta vuoro. Niin, jos tämä on tämmöinen normaali. Jos sä nyt otat sotilaan. Ehkä mä otan sen. Ja sitten... Joo, nyt tää on niinku... Niin. Niin, nyt pääst suojaa. No, kuka tänne? Meillä tää on aika mirkkä. Ai niin joo, jos sä vaihdat sen, niin mun pitää olla... Ei se ole. Toivottavasti, mutta eihän se pelasta toikaa sitä. Tässä kyllä yksi pikku taktiikka, mitä on, jos sä nyt tyyli pelaamaan näin. Näin. Ei voi hetkeä. Totta, eipä se olekaan. Ei, hän pitää sen pitää. Joo, se on jo häiritty tuolla. No hyvä. No joo, mutta tätä mä vähän kelasin, että en tiedä, olisiko tämmöistä tapahtunut koskaan. Mutta tuon aamelaisen lyöntiin. Pitäisikö tuossa vaan sitten tulla poistua? Ei tässä oikein... Nyt sit mä oon vain näytän. Näin. Sit mä oon kyllä sotilaan häviä. Niin kuin ennen. Sit tää on tasa. Tää menee tasapäistä. Niin, mä uskon sitä parempaa. Mitäs jos sä... Okei. Nikuttelu. No sit mä menen tohon noin. Joo. Tää oli jo daanin vaihto, rukkaan torniin. Mutta Okay. Same position. That's fine. Draw back once.
Näin notellaan. Joo, mutta minä heti mietin, että voisi mä lähteä tuollaisen meininkin. Ehkä se ei ollut. Saatko sä sitten jälkevä. Se on sitten riski. Kyllä, kyllä. Mun mielestä sä olit siinä koko ajan painostu. Vaikka sanoit mulle sotilaan, mutta siis sä sait hirveän hyökkäyksen siitä. Mun mielestä se oli ihan oikein. Joo, ja sitten se sun A-kuus on varmaan virhe. Mitä mä pelasin siinä? Mitäs nyt? Nyt mä en muista ollenkaan, miten se asema on. Onks toi ollut? Mä ajan torvittuun vaan. Joo. Ja toi on mennyt. Missäs tää sotilas? Oliks tää ollenkaan? Onks se on tossa? Oli jo siinä. Ratsu B6, sit sä pelasit A5. Joo, kyllä. Mitä se vaihtoehtoja on? Tää on myös se leininki. En mä ihan tota viitti antaa, että seuraavaa sotilasta se on ehkä pikkusen liikaa. Mutta mä saan tuolta. Niin sä saat jo, sen takia mä mietinkin, että mä oon pakkas. Niin se on melkein pakko. Kaksi sotilasta pikkusen liikaa. Se, niin on. Itse asiassa hassu vielä. Sä tulit se tornien kasi tässä. No se... Sä et pelaa vielä A6. Sä pelasit sen kolme. Kyllä mä pelasin Dame B4 jälkeen A6. Pelasitko? Joo, kyllä. Koska... Okei, sä pelasit sanskia sen. Niin, niin joo, koska nyt mä saan tämän sotilaan lyömään tohon noin. Nyt sen tehtävä on puolustaa tota, kun mä siirrän tänne, joo, se vapautuu tohon. Joo, mutta tässä on tää... Joo, tätä mä en huomannut siitä, mutta sitten mä tajusin, kun mä siirsin tohon, niin sitten mä tajusin, että ai itse toi on niin toi suosittelen. Mä luulen, että mä en voi lyödä tota noin. Sen toimii eka siihen. En mä tiedä, mikä... Mut mä en tiedä, olisiko tässä ollut sitten joku parempi. Voi, siis ihan varmasti. Hyvä. Mä en vaan keksinyt, jos mä olisin vaikka pelannut noin. Niin esimerkiksi. Ja sitten idea tulee tota... Mutta edelleen, sullahan on edelleen tää ruukka tässä. Mitä se ruukka on?